Kaikki on all right. JVP, kato mitä mies, mitä mies. Terve, terve. Sattumalta tänne pölläin. Sinulle lapaset, ei näkyvä. On! Incoming! Ota lapaset! Ota lapaset! Et ota lapasi. Toinen otti lapaset, hyvä. Sille kelepas lapaset. Käärmeelle kelepas kyllä lapaset. Lapaset! Why did it have to be snakes? Niin? I'm tired of this motherfucking snakes on this motherfucking shit uploads. God damn it! Ai niin jo. Oma vettä. Eikä. No fucking shit. Pusk! Sä massit. Quality hide. You can hide from me. On this plains, aivan, aivan. Paljon osuvampi. Nyt kun miettii. Vähän niinku nytte. Oisko nytte optimaalinen? Oo, kettu! Siinähän se on. The lindworm is not in the highlands of the Tishita uplands, but in the Garden of Life circle area, kyllä. Sekunnin murto saa sammuihin aikoihin. Lähettäis kokkeelle. Mitä sinä tykkäis pyytää? Tästä sillä on niin korkeat magic defensit. Tästä minä on vaan niin surkea. Immuuni! Nyt sä vasta mulle kertoo, että se on immuuni. Ehkä se oli sitten lapasta. Lapaset! Ota lapaset! Ankkoja on hyvä olla. Kuka nyt ei ankoista tykkäis? Tupatol! Tupatol! Oh my god! Tulehan tänne siltä. Äänenä. Ovo hieman pikkai. Level 2 sleep. No way. Onko mulla immunetu sleepiä? Se voisi nimittäin olla aika herkku. Beat him. Kyllä. His infernal majestic. Immunetu sleep. Varmaankin sen nimi niinku ES-pängel. Kaahdas oh, pää. Missä sinun HP-palakki on? Se jossain tuolla taivaassa varmaan menossa at the moment. Eikö tuolla? Voi ei, meillä ei ole ankkaa! Ankkaa! Äkki ankkaa! Yes. Ankka for the win! Tankkaa, jaksaa. Painaa, pitkää päivää. No. Tarvitaan ankka! Tarvitaan ankka nyt! Se oli tiukka ankka, jos minulta kysytään. Miten tuolla on HP:tä? Puolas olisi. Halfway there! Woo! Leave it on the prayer! Oh god! Ankka ei pitänyt. Hiasta kurruissa! Säättä! Hoi! Bash, no! We need you, Bash! Lähettä! Äkkiä tänne ankkaille! Se on ainakin varma nappi! Varma nappi! Tuohon! Liitto lähtee lantiosta ja voimaranteista! Hyvää tuulispäivää vaan sinullekin, lindworm! Nani! Come on! There's nothing there! Ei, siellä ei ole mitään! G to the G, mutta juonenkäänne! Yksi HP varmaan ja sitten full heal, no niin! No niin. Ota tuosta. Sinne putosi. Herra, miten voi olla mahdollista? A rusted scrap of armor. Yes. Lindworm. Vanquished. So you have slain the mighty lindworm of the Tishita. Vaikea. Uplands, thank you, my boy. Indeed, I have. 4200 Minerva Bustier High Ether.
Minerva Booster, yes. Could it be? Proof that the Iron Colossuses were real. What a fortune! Indeed! Oliko se hyvä? Ei, kun se oli tänne. Minerva Booster, Defense 50 ja HP nostaa itse asiassa aika hyvin. Hintava, mutta mä en vielä tarvitse kolmea. Kyllä mä muistan, että mä taisin muuten käydä, koska täällähän oli kilipi toi varuste, että asekauppa samaas. Vai oliko? Nähtävästi. Enti. Kaijan ja Kuopio. Traitor's Bow. Wow. Kyllä mä ainakin ton haluan nyt ottaa ja ekuipata. Se antaa sen verran hyvän boostin myös attacki. Ja jos siinä toi One Hit Wonder toimi, niin mikä ette? Emma. Hello, Emma. The creature was a viral. Will you slay it? Accept. I accept the challenge. I will lend my arm in the hand of the viral. Sharpie step. Okay. Viral, the hunt begins. Se on vaan pakko pyöräyttää tuota kameraa. Mä en tiedä minkä vuoksi. Se on vaan... Se ei tunnu enää samalta, jos ei tuota kameraa pyöräytä. Ollaanko me täällä vielä edes käyty koska? Eikö mä oon täällä käynyt koska? En ikinä. En aikaisemmin pelikerralla. Tukki myötä pois. Minkähän kautta tuosta mennä? Joo, ei ollut täällä vielä käytykään. Kato perhana. No niin, uusi alue, se Robi Steppe. Tosi hienon näköistä jälleen kerran. Luonnon helmaan. Niin. Voi tuo pahusäkkiä takas. Oulun kautta. Aivan, okei. Okay. Ja sitten Ankka. Yes. Oh yeah. New places go. Heti eikä hetken päästä. Good, you are come. You are come. English. The world that attacked me is a great creature with massive wings. It will not be far. Come. Come, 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 my lady. Come, come, my lady. With broken wings? Please. Sinäks se oot? Viral. Sinulla ei ole mitään buffeja. No sinut näin helposti löydettiin, niin pieksettä. Ota! Katsotaan silmästä silmä. Kyllä tää yksikin täällä kuitenkin meitä auttaa. God damn, kun mä pyörin. Ei se mitään. Pyörikötä. Kunhan HP lähtee, niin se riittää. Oh, 4 lyöntiä anna. Mennä Rönsenberg. Tää on mäskää. Puolassa välissä. Halfway there. Living on a prayer. Minne sinä menet? Stop it. Stop right there. Criminal scum. Violated the law. Mitä? Nani? Mörkötti jalat alle. Rönsenbergin pistetään sinua kuule miekalla perseelle ja sinne sukukalleukselle kuohii sinut ihan justiinsa. Fires of bra. Ui. I must believe. I do believe in fairies. I do. Ohohoi, sinne putua. Hell yeah. You obtain a viral rucksack. Viral vanquished. Yeah. Go team. We are victorious. We are the champions. Äkkiä! Ai, se laittu mulle lapaset. Hienoit lapaset, kiitos. Pidän näitä koko talve. En. Älä anna sen tietää, mutta en. I'm Captain Bosch! Don't listen to Anders' lies. The lies, I tell you. Bosch lives! Äänestä Bosch von Rönsenberg.
numerolla 12. Sinä? Nirei, kyllä. Voi että, auta minua. Will you hear my request? I am, and I will. Ja mä muistan kyllä, missä se on. And Lion, the hunt begins! Moro! Moi. Karkuun. Okei. Okay. En tiedä, minkä se tossa luki... Lukitse. Minkä se tossa avaa? Tai mistä kohtaa? Missä on lukko? Mutta se toimi. Ja se oli langaton teknologia avain... ja se piti vaan tuoda tarpeeksi lähelle. Niin, se oli semmoinen nappi, jota painettiin. Nappula. Todennäköisesti. Piip! Juju. High tech. Katosjuippi, tää on nykyaika. Kingdom Hearts 4:sta ootelee, se missä soraa semmoista käyttää assen. Piip, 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 piip. Jotkut on erinäköisiä. Multiscale, okei. Ja entä tässä? Okei. Ja mitä näissä kolmessa? Nani? No way! Onko meillä ankka? Come on, miss! Älä missaile sitä ankkaa. Ping! Oh man! Ei se ollut täällä. Tumulus. Jos joku morso sen tyrkkäs kiinni, aivan. Morso. Tumulus. Onko se vaanille muuten asse? Tumulus. Onhan se. Se on vähän parempi. Otappa käyttöön. Perhana, sehän pas. Ja viimeinen, mutta ei vähäisin. Coca Blade. Ai että. Onpa tullut hyvä tuuri nyt täällä. Täällä niin dungeonissa. Coca Bladehän meneekö se sulle? No se on pikkusen parempi, ei hirveesti. Täällä on jo näitä, joilla on siivetkin. Angel. Broken wings. Tullahan. Annahan tulla. Ai että. Täällähän sinä oot. Mitä sinä täällä? Niinpä kait. I can't be like brother, my brother. I'll go kill it. The ant lion, I mean. Whoa there. Kukaan tässä ansa taas? Olisiko kerrankin oiva? Ansa vai oiva? Kumpi se on? Eagle Blade. Noniin. Element Water. Okei. No ainakin on valinnanvara. Joo. Aivan helekkari hyvä tuuri ollut assetten suhteen tällä hetkellä. Nani. Masaka. Mitä on niin paljon? Saisinko mä tuo yksinnä? Nyt liikku, Paltsu, minä haluan sen yksinnään tänne. Ei onnistu enää. Ei onnistu enää. Fall back. Se oli ja meni se mahis. Okei. No ei siinä mitään. Lähetään. Kokkele, ainakin meillä on lähellä mahdollisuus käydä kartan ulkopuolella. Mikä ettei? Kokkelemallahan se selvi, että mikä tuolle kelepää. Hittaasti, mutta varmasti kieli keskellä suuta ilman mitään kiirettä. Onko meillä ankkoja? Oh, moi! No niin. Litistellä! Ankka! Ankka! Please. Yes. Ankka pitää! Slow. Yes. Come on, se putoo! Yes! Oh, fuck yeah. Ant lion. Vanquished. Olipas mätt. Olipas herrajie mätt. Terve vaan. Terve vaan! Is it dead, kyllä? Se on niin kuin. I found the key to let us into the depths of the mines, you see, so I came here exploring with my sister Kite. Niin, Kite.
below and below there is only sea. Niin nyt se tipahti sinne. Aivan. Oh brother. You're not harmed. I hope not. Sinusta melkein tuli kuule Antlioneille iltapala. Thank you so much, brother. Padre. Joo. I think farewell for now. Heippa. Was it up on a shore far away? Aivan. Vinkki vinkkinä. Ollaanko me nyt tuolla? Ollaan. Me päästiin tänne takaisin, niin voi tutkia, olisiko täällä aarteita. That's good. That's very good. And he gets... Expose. Expose? Ability? Lower one of foes defense. Ah, okay. Joo. Mikä ette? Gravity mode. Eh? Tyhjää parempi. Moro! Onpa saa good. Hello mate. Hello. Miksi sinä fotopumppasit siihen? Ei se haittaa. Bubbles. Fucking bubbles. Ai että. Se kelepaa siihen asti, että me saa jää se bubble taika. Se on niin, joka menee tankille isommissa bossfighteissa. Se on ihan selvä. Fallen Boucher. God damn dude. I fell from a sky city, you see. How are you, One Piece? Miten sinä et ole levinnyt tänne pitäjille niinku 50 Cent kadulle? Forgotten everything from before the fall. I do not even know my name, Padra. Mutta sen sä muistat, että mitä sillä sanotaan. Slowly, slowly, I am saving up my coin. Even should my memory not return, I will go back to Boucherbe someday. This I swear. Okay. Game Hunter. Oh, I get it, boy. I get it, mate. Jotenkin ihmeen kaupalla se on selvinnyt kuitenkin. Niin vahva fiilis, että se tippui justiinsa tänne. Tiesä siinä niin vieressä, ihan vieressä. God damn it. Sait 11 kettu. Aivan siinä vieressä. Se oli tämä avva, joka kolahti varmaan sinua päähän ja oli se, joka aiheutti tuon muistisairaalan. Siinä ihan vieressä. Seisoin varmaan vaanilla siinä päällä, niin ei hoksunut, että se oli jalan alla. Tai jotta. Tuleeko hirveät buffikierrokset taas? Kyllä. Kaikille buffeja riittää. Kaikille haste on. Vossi. Ole niin vitun kiltti. Se on siinä. Juus sitten. Se on siinä. Tupakkia turpaan. Niin että tuntuu. Tupakkia turpaan. Kaksoisvaikutus tuossakin vitsissä. Tai semmonen double meaning, niin kuin sanotaan. Orochi! Oliko näin hyvä tuuri? Koska mä muistan, että täällä oli joku... Joo? Aika perhana hyvä tuuri itse asiassa. Tuo Orochi taisi olla justiinsa se spesiaaliase, minkä tältä pystyy saamaan, ja myöskin eräästä taistelusta sitten yhdet spesiaalivarusteet, oliko ne nyt Kenji-varusteet. Niin ensimmäinen kerta, kun tuota arkkua koskee, niin sieltä tulee Orochi. Not bad. Not bad at all. Minulle kelpaa älyttömän hyvin. Noni. Swill Crossblade. Mitä minä oon RNGlle tehnyt, kun mulla koko ajan puskee asseita? Se on däkkeri. Se on aika perhana hyvä däkkeri. Onko mulla varmaan 6 asetta tämän päivän aikana jo tullut? Äkkiä Lotto vetämään, ehdottomasti. Tämä siis... Ai. Heti kun meinasi ruveta nenäkkääksi ja
nautiskelemaan olostaan suomalaiseen tyyliin rankaisesti. Älä nauti, älä naura, älä iloise, heti ansaus. Mutta jos tästä tulee jotakin, niin kyllä se pitää jo sitten käydä Lotto laittamassa. Siis kyllähän tästä niin jotakin tulee, mutta tarkennetaan, jos tästä tulee joku ase tai varuste. Se oli nimikki. Sitten se puottaa mulle Ultima Weapon. Äkkiä saman tien veikkauksen sivu auki. Helvetin muista kyytti. Mutta joo. Sanotaanko näitä seuraavasta, mikä ei ole mimikki? Kokeilla vielä sen verran. Vanahin suomalainen sanonta ikinä, älä naura. Oli. It was a joke. It was a joke. Golden school cap. Nani. Ei siinä. Kyllä mulla passaa. Mitäs sitten jos voittaakin? Huomaa yhtäkkiä setupissa, että on kaikki valot ja kamerat ja kaikki, että 4K-striimiä tulleet. No, ihan hyvin kävi. (tos) 1580 helapongoa vei ja lyö 1580. Vatarti odds. Mikä? Morion? Mikä se on edes? Jälleen kerran. Equibregen. Mitä tämä on? Eli mortgage. Kyllä minulle kelepaa. Kyllä mä kestän näitä. Jakson kantaa. Anna vaan. Anna vaan. Siellä ei näy. Missinkä? Ei mitään. Okei, eli tää yhdistyy vielä johonkin, missä me ei oo oltu. Jonkun sortin hammas. En mene vanno. Incisor. Mikä sinä olet? Ja se on punaisella merkattu, eli se on korkeampi tasoinen mitä me. Mennään seuraavalle kartalle. Oh, the greed! The greed! No. The greed! Holy macaroni. Fuckaroni. Dragon whisker. Mene vaan! Juokse vaan! Älä pöysä! Älä kato taakse! Mä tiedän, että ne on siellä. Juokse vaan! Saadaanko me ankkaa? Käymme kerran Dagi! Dagi! Tyhjällä kädellä, niin? Et tunnu missään. Meillä päin tuota sanotaan yläfemmaksi. High five! Se oli yhtä helppo ottaa vasta. Glimmering robes, ai että. Kimaltelee ihanasti. Mahtava pitää saunaa ja lääkeen tuota niin. Mitä? No ei itse asiassa tämäkään paha. Yllättävän hyviä varusteita saadaan tulevaisuuden varalle täältä. Just maybe. Se toimi. Ei siinä mitään, kyllähän se toimi, mutta... Jopa rankkaa nähtävä. Herran jestas, syössä sentä. Mist? Tallennetta. Mä haluan käydä kurkkaa mitä siellä on, mutta mä en jää sitä haastamaan sen enempää. Mä haluan vaan käydä kurkkaamassa. Kurkistetaan vähän nurkan takkaa. Lurk-tyylillä. Tämä muuten taitaa olla, missä me tapellaan sitä eeppistä tyyppiä vastaan. Masamune! Nanda jo? Masaka. Onko se miten hyvä? On se aika hyvä. Onhan se aika hyvä ja nimensä veronen, mitä varmaan osasi arvatakin. Pretty fucking good! Masamune! Oh. Ooh, baby, baby. On the big bridge, niin täällä saattaa olla se taistelun se toinen osa, jos mä oikein muistan, että tää oli se alue. No siis hauska, kun sillä on se Cloudin Booster Sword, mutta siinä on tota niin se kanji vai mikä se on, että se on kopio. Niin, tuo on hauska pieni yksityiskohta. Oh! Erittäin hauska. Nyt on kyllä melko vaarallinen pitkä matka päästä
täältä ehkä pois. Mä voin kokeilla sitä offscreenina, kun siinä menee oma aikansa. Enkä mä juokse mitään muuta kuin savekristallilta toiselle teleporttaamaan. En yhtään mitään muuta. Tähän on kuitenkin tallentanut, niin siinä on ihan hyvä paikka lopetella tältä erää. Olihan tää ihan hauska 3,5-tuntinen sessio ympäripyöreästi. Älyttömän hyvä tuuri. Älyttömän hyvä tuuri koko ajan täällä Dungeonissa ollut, niin kyllä se täytyy laittaa se lotto vetämään. Ei siitä mihinkään pääse. Ja nyt en todellakaan vitsailla. Ihan vitsillä, huumorilla, huumorimielessä voi laittaa sen 4 riviä 4 eurolla, mutta siinä, että teenkö sen, niin sitä en vitsailla. Mutta huumorilla voi laittaa, ehdottomasti. Resident Sleeper, kyllä, joo. Ilta on laskeutunut, kyllä siinä on ihan hyvä paikka pistää Final Fantasy 12 Zodiac Age tykittelypelaaminen paussille ja jatkaa sitten seuraavassa striimissä, milloin se ikinä onkaan, milloin se on, en osaa sanoa, mutta sitten kun. Jep, nähdään siellä, oli oikein mukavaa tykitellä. Ja kiitokset JVPlle ja muille, ketkä tässä välillä huomasivat, että kävi pyörähtämässä. Jatkamme seuraavassa striimissä. Over and out.